Mikä on tän kioskin myydyn tuote? No varmaan noin isot limpparit ja sitten nää spy food. Niitä menee aika paljon. Okei. Okay. Mitä hyvä valikoima kioskissa on? Siellä on tosi hyvä valikoima. No, mitä pidät kioskin hinnasta? Mun mielestä ne on ihan kohtuulliset. Joo, on ihan kohtuulliset kyllä. Minkälaista asiakaspalvelun kioskissa? Tosi hyvää. Asiallista, reipasta ja ystävällistä. Mitä olet ostanut eniten? Mä oon ostanut yhden jäätelön. Joo, Minttu Kingiksen. Joo. No, kiitos. Mitä pidät kioskin hinnoista? No, kioskin hinnat ovat aika kohtalaisia. Minkälaista asiakaspalvelu kioskissa on? No, onhan siellä ihan hyvää asiakaspalvelua. Joo. Mitä olet ostanut eniten? Karkkia ja limpparia. Joo, no. Mitä mielestäsi puuttuu kioskista? Popcornia. Okay. Hyvä valikoima kioskissa on. No ihan hyvä valikoima on. Mitä pidät kioskin hinnoista? Liian kallista minulle. Minkälaista asiakaspalvelu kioskissa on? No ihan hyvä on. Mitä olet ostanut eniten? En mä tiedä.